Moikka! Mä oon Hannele ja mun yritys on Voimakuvisto. Ja kuten se nimikin kertoo, niin mun palveluissa ollaan tekemisissä tosi paljon valokuvien ja valokuvaamisen kanssa. Mutta se ei ole koko se palveluidea. Vaan se palvelu on kokonaisuus, joka koostuu useista tapaamisista, joissa lopputulema on se, että sut tehdään näkyväksi voimakuvilla. Mutta ennen sitä me tutustutaan, pysähdytään sinun äärelle. Sinä saat luvan kanssa miettiä omaa itseäsi ja niissä tapaamisissa sinä olet omaa itseäsi varten. Sulla ei ole mitään muita velvollisuuksia siinä hetkessä, vaan sä saat rauhoittua oman itsesi äärelle ja miettiä, että mikä on minulle tärkeää ja mitä minä haluan. Mä annan niissä tapaamisissa pieniä tehtäviä, jotka on pohdintatehtäviä, mutta myös semmoisia valokuvaustehtäviä, joihin avulla tavallaan on ajatus, että sä rupeat kiinnittämään tiettyihin asioihin enemmän huomiota. Sun ajatus kääntyy positiivisempaan ja sinne semmoisiin unelmiin ja tulevaisuuteen ja siihen, että mitä sinä haluat, mitä minä haluan enemmän lisää elämääni. Ja tämmöisiä asioita me sitten tehdään valokuvilla näkyväksi. Monesti jo se, että me puhutaan siitä, mikä on unelma, mitä minä haluan lisää, niin se jo auttaa siihen, että me aletaan kiinnittää huomiota enemmän niihin asioihin, mitä me halutaan enemmän elämässä. Ja tämä on se yksi minun palveluiden juttu. Eli kun ne asiat tuodaan tavallaan näkyväksi, ne tuotetaan sanoilla ulos ja tehdään valokuvilla näkyväksi, niin semmoisiin asioihin alkaa sitten kiinnittää enemmän niin kuin huomiota ja sitä kohti ikään kuin huomaamatta alkaa niin kuin mennä. Ja yksi asia on sitten ne voimakuvat. Mutta ennen sitä voimakuvausta tosiaan on tavattu useita kertoja. Mutta ne voimakuvaukset on ehkä se näkyvin juttu tässä palvelussa ja ehkä se kaikista voimakkain juttu. Eli voimakuvat on niitä kuvia, mitä minä valokuvaan sinusta. Mutta minä kuvaan ne niin, kun sinä itse haluat itseäsi katsottavan kameran läpi. Eli minä en määrittele, miten sun tulee olla niissä kuvissa. Mä en sano, että sun pitää katsoa kameraan tai sun pitää olla siinä tai tässä tai tuossa. Niissä valokuvaustilanteissa me yhdessä kyllä mietitään asioita. Ja mä lupaan olla sinun kaverina pohtimassa niitä asioita, mutta sinä saat itse visioida ne kuvat. Ja itse minä hyvin useasti omissa voimakuvauksissani lähden liikkeelle siitä, että mitä minä juuri nyt kaipaan elämääni lisää. Onko se hellyyttä, iloa, angstia, mitä se on. Ja sitten mä lähden miettimään, että mitä mä haluan niissä kuvissa niin kuin näkyvän. Ja sitten kun nämä voimakuvat on otettu, ne otetaan yleisesti aina rauhallisesti. Siinä menee useita tunteja aikaa. Me edetään sinun ehdoilla. Jutustellaan välissä, vaihdetaan kuvauspaikkaakin, niitä voi olla useita. Ja ne kuvaukset on hyvin semmoista vapaamuotoiset. Yleisesti ne tapahtuu aina luonnossa, koska jotenkin luonto on semmoinen paikka, että täällä sielu ja mieli lepää. Täällä on paljon helpompi hengittää ja olla. Ja silloin ei ole semmoista tavallaan semmoista studiotilaa, vaan on vaan luonto, jonka osana sä voit olla. Ja sen jälkeen, kun ne voimakuvat on otettu, niin me katsotaan ja sanotetaan ne yhdessä. Elikkä minä kerron sinulle sinun kuvistasi kauniita asioita. Niissä hetkissä me ei anneta ollenkaan tilaa negatiivisille asioille. Vaikka me ihmiset ollaankin luonteeltaan semmoisia, että me kiinnitetään aina ensin huomiota niihin negatiivisiin asioihin. Mutta siinä kuvien sanottamishetkessä niille ei anneta tilaa. Vaan me puhutaan vaan positiivisia asioita, kuvaan tunnelmasta, siitä miltä sä näytät, mitä tunteita ne kuvat sinussa herättää. Ja kun ne kuvat on katsottu yhdessä ja sanotettu ne positiiviset asiat, niin mä lupaan, että jokin sinussa on muuttunut. Aika useasti ihmiset sanoo sen viimeisen kerran jälkeen, mikä on se kuvien sanottamishetki, niin sanoo, että aina pitäisi valokuvat katsoa näin. Eli että kiinnitettäisiin huomioon niihin positiivisiin, kauniisiin asioihin, koska se hoitaa meidän sielua ja sydäntä. Ja siihen viimeisellä kerralla
kun ne kuvat on katsottu, niin mä annan ne sinulle muistitikulla. Minä en ota kuvin käyttöoikeuksia, eli minä en jaa niitä, vaan ne on sinun kuvia. Ne on sinun, sä oot itse saanut ne visioida ne kuvat, ja ne on sinulle tärkeitä, joten minä en niitä käytä. Vaan sä saat itse jakaa niitä, missä haluat, mutta minä en niitä jaa. Sen lisäksi, että mä annan sulle muistitikulle ne kuvat, niin mä kirjoitan jokaiselle semmoisen oman runon tai ajatuksia siitä meidän yhteisestä matkasta ja siitä, minkälainen sinä olet ja mitä minä ehkä näen niissä kuvissa. Ja mä teen jokaiselle semmoisen oman räätälöidyn pienen runon, jonka minä myös sitten sinulle annan muistoksi siitä meidän yhteisestä matkasta. Mutta tervetuloa, jos sinua jää mietityttämään joku asia, niin ole yhteydessä ja jutustellaan lisää. Moi moi!